FIFA on kansainvälinen rikollisjärjestö, mutta rakastan vain heidän tekemänsä tuotetta niin paljon. Näin lausui koomikko John Oliver kuvaillessaan ristiriitaa jalkapallofanin MM-kisoihin kohdistuvan rakkauden ja jalkapallon maailman kattojärjestöön kohdistuvien tunteiden välillä. Tätä hankalaa dilemmaa, jonka äärellä moni urheilun ystävä löytää itsensä marraskuussa 2022, kun jalkapallon miesten MM-kisat käynnistyvät ja pelataan Katarissa. Ihmisoikeuksista välittävän jalkapallon ystävän tilanne on oikeastaan aika tyypillinen addiktin pulma. Tässä on nautinto, johon olen koukussa, sen ovat vain mahdollistaneet rikolliset teot ja nautinnon tuottamiseksi moni on saanut kärsiä. Tartunko siis kaukosäätimeen? Onko lapsuudesta asti iloa tuottaneella futisturnauksella sellainen itseisarvo, että siitä luopuminen tuntuisi isoltakin menetykseltä? Ja kun nyt pohditaan ääneen, olisiko jo neljä vuotta sitten pitänyt jättää katsomatta, kun Vladimir Putin ja hänen ystävyysmitalillaan palkitsema FIFAn puheenjohtaja Gianni Infantino juhlivat saman turnauksen alkua Venäjällä? Näihin kysymyksiin kukin meistä vastaa itse. Ja tässä ohjelmassa päästään toivottavasti käsiksi vielä paljon oleellisempiin kysymyksiin siitä, miksi tällaista edelleen tapahtuu, miksi arvokisoja järjestetään diktatuureissa ja ihmisoikeudet sivuutetaan, miten voisi taata, ettei näin enää tapahtuisi, ja kuka tai ketkä voisivat estää sen, että urheilussa kaikki on kaupan ja rahalla voi pestä piiloon ihan mitä tahansa. Minä olen Tommi Lindgren ja tämä on Älä riko urheilua podcast. Aiheenamme on siis Katarin mutta myös muut urheilun arvokisat ihmisoikeuksia polkevissa maissa sekä muutoksen mahdollisuus kansainvälisessä urheilun päätöksenteossa. Ihmisoikeusliiton pääsihteeri sekä urheilun ja ihmisoikeuksien asiantuntija Kaari Mattila. Tervetuloa keskustelemaan. Kiitos. Jalkapalloilija viimeiset viisi kautta Helsingin jalkapalloklubia edustanut ja Katar-kriitikko jo vuodesta 2019. Riku Riski, oikein paljon tervetuloa. Kiitos paljon. Sekä Suomen Paralympiakomitean pääsihteeri Riikka Juntunen myöskin lämpimästi tervetuloa. Kiitos. Mahtavaa, että olette mukana. Riku Riski, sinä olet jo aika pitkään sanonut julkisesti, että et aio katsoa näitä kisoja, et ainottakaan ottelua. Voitko lyhyesti perustella päätöstäsi? No oikeastaan tämä jatkumo siihen, siihen päätökseen, että en lähtenyt aikoinaan 2019 alkuvuodesta että harjoitusleirisiä, niin en lähtenyt sinne. ja Sitten tässä vuosien varrella on, on vahvistunut se, se ajatus siitä, että, että ja tännekin sä niin kokonaan väliin myös seuraamisen osaat, joten siinä, ei siinä sen kummempaa se ollut sellainen periaatepäätös oikeastaan siitä lähteä ja siinä mä oon pysynyt. Tätä tietysti kysytään paljon ja päässyt usein miettimään tätä, mutta... Tota Hyvä, hyvä, että kysytä. Onko sitä kysytty paljon ammattikuntasi sisällä? Sinä olet ehkä varmaankin jalkapalloilijana poikkeus, jos jätät jalkapallon näin kisat katsomatta. No jonkun verran, mutta ehkä enemmän ulkopuolelta. Et, et mä olen ollut positiivisesti yllättynyt siihen niin reaktioon, mikä tuo pukukopeisi muualla on ollut. Et siellä on ehkä yllättävänkin paljon pelaajia, jotka ovat jopa samaa mieltä ja sanoneet, että on oikeasti pistänyt, pistänyt mietityttää nämä asiat. Ja tota, harkitsee myös sitä, että, että ei katso näitä kisoja. Tai sitten ainakin on, on sanonut sitä, että on mennyt maku tavallaan toisen näistä kisoista. Riikka ja Kaari, teidän ajatuksia olisi mielenkiintoista myös kuulla tästä kisojen seuraamisesta. Tämä voi tavallaan tuntua vähän triviaalilta tämä kysymys, että mitä me siellä kotikatsomoissa teemme, mutta se on kuitenkin ehkä sellainen, joka henkilökohtaisesti jokaista meitä koskettaa, kun me jonkinlaisen suhteen luomme nyt esimerkiksi näihin arvokisoihin. Mitä te ajattelette näistä yksittäisten kisakatsojien lainausmerkeissä boikoteista? Tämä on niin kuin sellainen, missä joka ikinen voi miettiä, että onko mitä minä haluan tehdä. Että Riku on tehnyt päätöksen kauan sitten, mutta tässä hetkessä, että jos et ole aikaisemmin miettinyt sitä, niin tässä, et avaanko mä sen telkkarin vai enkä avaa. Saat sen ottelun lopputuloksen tietää kuulla jossain myöhemmin, mutta että onhan se aika vahva viesti, jos meidän katsojaluvut on aika pieniä. Ja sen verran, että mä kanssa tein pientä kalluppia omassa lähiympäristössä, ole mä oon urheilun parissa töissä, eli ihmiset todellakin seuraa jalkapalloa, niin yhtä lailla kun seurataan siis montaa muutakin lajia, mutta moni aikoo jättää katsomatta. Että me se, että tässä kohtaa nyt niinku mietitään, että, et tuota, että, se on niinku pieni asia, minkä voi itse tehdä. Ja, ja tota, on toki itsekin miettinyt paljon sitä. Mä oon tosi paljon seurannut jalkapalloa ja sit se, että kuinka paljon MM-kisoista puhutaan etukäteen ja muuta semmoista, niin mä en, en ole edes kaivannut sitä keskustelua. Toki mun täytyy tähän kohtaan sanoa, että mä ihan pikkasen niin kuin mietin sitä, että onko se hyvä, että Yleltä on toimittajia siellä. Mutta sitten mä kuulin, että millä kulmalla Yle lähettää toimittajat sinne. Sitten ehkä se on niin kuin se, mitä me voidaan sieltä tehdä, että kerrotaan sitten joistakin asioista. Tästä mä en ole vielä aivan varma, että se jää nähtäväksi sitten, että miten se siellä toteutuu. Mutta, mutta tota, oma kaukkari pysyy tiukasti jossakin muualla. En aio avata telkkari. Kari. Niin tästä tuli niin jotenkin sekä Riikalta että Rikulta pari sellaista jotenkin hyvää analyysiä, toisaalta tässä on tämä tavallaan henkilötaso ja niin kuin sä Riku sanot, että, että sulle tämä on sun periaate ja mun mielestä kuka tahansa ajattelee, että itse kokee, että se on, se on niin kuin liian omaa jotenkin sellaista oikeuden tajua tai oikeuden tuntoa vastaan katsoa tämmöisiä tavallaan kisoja, jos, jos nyt kaikki varmuudella uutisia seuraavat tietävät, että puhutaan tuhansista kuolemista ja näin päin pois. Että se ei ole enää kysymysmerkki, että onko täällä mahdollisesti vakavia ihmisoikeusloukkauksia ihan kisavalmistelujen osana, että se on tiedossa. Niin mun mielestä se on, se on, hyvä ja kunnioitettava ikään kuin valinta. No siitä tietysti seuraa se, että no joo, mikä vaikutus silloin, niin mun mielestä se toistaisi Riikka aika hyvän ton, että on näin, että nyt yksittäisen ihmisen Suomessa katsominen ei muuta juuri as we speak työntekijöiden tai muiden sorrettujen ihmisoikeustilannet Katarissa, mutta se näkyy niissä katsojaluvuissa. Eli tavallaan tämmöistä, kun jotain isoa ongelmatiikkaa lähestytään, niin vaikutusketjuja on tietyllä tapaa eri kohdissa. Niin toi, toi on oleellinen havainto, että et okei, että jonkinlainen viesti se on eri suuntiin, jos yhtäkkiä katsojaluvat luvut on tosi muuta kuin mitä ne on ollut jonkun muiden kisojen yhteydessä. Niin mun mielestä se on vähintäänkin niin kuin, jotenkin siinä tulee just se, että, okei, että ihmiset tunnistaa ihan sen oman oikeuden tuntonsa, jos näin käy, että ne katsojaluvut esimerkiksi tipahtaisi, niin vähintäänkin se olisi aika tervetullut sellainen tuulahdus, että okei, nyt itse asiassa pysähdytään ajattelemaan ja Koitetaan löytää semmoista itselle sopivaa vaikutuskeinoa ihan niin kuin yksilötasollakin, että onko se vaikka tämä sitten. Niin tätä on joutunut kuitenkin toimituksetkin punnitsemaan ja on näkynyt mediassa myös sellaisiakin näkemyksiä, että näistä kisoista ei pitäisi edes raportoida. On jotkut toimittajat esittäneet sellaistakin ajatusta, että, että nämä kisat pitäisi jollain tavalla vaieta, niistä pitäisi vaieta kokonaan. Meneekö tämä tavallaan näin ison urheilutapahtuman ollessa kyseessä liian pitkälle? Se on yksi tosi hyvä kysymys. Et niin kun sitten totta kai aukeaa sitten se kysymys kaikista muista kisoista, joita pidetään niin vakavien ihmisoikeusloukkausten maasta, maissa samanaikaisesti tai lähitulevaisuudessa tai lähihistoriassa. Että Ainakin se jollain lailla varmaan, toimitukset varmaan tulee perustelemaan sen, että miksi he, nyt mä puhun mm. miksi he kirjoittavat ja miksi he näyttävät lähetyksiä. Sitä ei varmaan yksikään ikään kuin valtamedia voi välttää. Että he joutuvat perustelemaan, totta kai me saadaan se perustelu, että tämä on niin merkittävä laji ja tämä on niin seurattu asia ja että he raportoivat siitä urheilun sisällöistä. Ja sitten he varmasti myös nostaa, että olemme kirjoittaneet 71 kriittistä artikkelia tai haastattelua Katerista että tuomme monipuolisesti esiin myös ihmisoikeusongelmia. verran voisi sanoa tuohon kanssa, että se minkä on huomannut tässä keskustelussa mun mielestä on, on tota, se, että tai argumentti mitä paljon käytetään on se, että se huomio mikä niiden kisojen ympärillä ylipäänsä on, niin sitä voidaan käyttää sit, tässä vaikuttamisessa myös hyväksi. Että se on tavallaan se toinen puoli sitten sit, vähän tästä, mistä mainitsit, että jos jätettäisiin kokonaan raportoimaan, niin, niin sitten ei raportoitaisi varmasti ehkä niin suoraan että Tässä on hyvä, hyvä saama kyllä siihen ja se on semmoinen yleisesti... Yleisesti mun, mun mielestä mä oon kuullut sitä paljon ja sitä käytetty paljon, mitä mä oon miettinyt, niin se, se on kyllä hyvin, hyvin tämmöinen luokin ajatus. Joo, ja kyse on niin kuin jalkapallon MM-kisosta, jossa fokus on siinä jalkapallossa. Mutta sitten meidän pitää myös ymmärtää, että, että on niin kuin tavallaan se itseisarvo, mutta sitten se jalkapallolla on myös iso välineellinen arvo, niin kuin urheilulla ylipäätään, vaikka siinä, että minkälaisen muutoksen se voi tehdä yhteiskunnassa niin karmeaa kuin se onkin, että kisat on siellä, niin toisaalta me ei näin paljon puhuttaisi tällä hetkellä niistä ihmisoikeuksista. Tämä ei, ei, ja siis se, että se tulee olemaan nyt seuraavat viikot mediassa. Ja ihmisellä tulee olemaan tähän mielipide. Mikä väkisinkin tarkoittaa sitä, että alkaa miettiä myös niin kuin omaa toimintaa täällä että niin kuin Suomessa ja, ja ylipäätään, että mitä minä voin tehdä. Että tämä tuo sen asian olkkareihin. Ja, ja se on ehdottomasti minun mielestä tässä hyvä asia. Että kaikessa kamaluudessaan myös tässä on, on niin kuin toivottavasti sellaisia, mistä seuraa sitten parempaa yhteiskuntaa. Semmoinen paikka, missä niin asioihin kiinnitään etukäteen huomiota, eikä sitten voivotella jälkikäteen, kun päätös on jo tehty. Kaari totesi tuossa aikaisemmin, että jos uutisia on seurannut, niin tiedetään, että tuhansia ihmisiä on kuollut näiden kisojen valmistelussa. Ihan tiivis äh, taustatus vielä siihen, että minkä takia juuri näist, näiden jalkapallon miestä nämä kisojen kohdalla ihmisoikeuksista puhutaan nyt niin paljon. Britti-lehti The Guardianin 2021 julkaiseman selvityksen mukaan ainakin yli 6500 siirtotyöntekijää, muun muassa Intiasta, Pakistanista, Nepalista, Bangladesista, Sri Lankasta, on kuollut Katarissa sen jälkeen, kun maalle vuonna 2010 nämä kisat myönnettiin. Kuolleiden todellista lukua on oma mahdoton arvioida, sillä usein kuolin syyt yksinkertaisesti jäävät selvittämättä. Mutta puhutaan siis tuhansista kuolleista, puhutaan ihmisistä, jotka ovat työskennelleet stadionien, hotellien, lentokenttien, muiden liikenneyhteyksien työmailla, rakentaneet näiden kisojen ja samalla Katarin valtion keskeistä infrastruktuuria. Ja toiveena tällä upparikkaalla pikkuvaltiolla on näiden kisojen myötä luoda itsestään moderni ja kaikin puolin houkutteleva kuva muulle maailmalle. Yksi keino tämän päämäärän saavuttamiseksi ovat nämä kisat. Totta kai Katar tekee myös jatkuvasti tätä työtä monella muullakin rintamalla. Siirtotyöläisten lähes orjuuden kaltainen kohtelu on, on ehkä puhutuin Katarin ihmisoikeusongelmista, mutta maassa on lukuisia muitakin vakavia ihmisoikeusongelmia. Naisten oikeuksia on rajattu monin tavoin ja esimerkiksi homoseksuaalisuus on Katar Katarissa kriminalisoitu. Eli ongelmia riittää. Ja nyt pysytään Katarissa vielä hetken aikaa, ennen kuin me ehkä laajennetaan tätä keskustelua sitten vielä suurempaan urheilumaailman vallankäytön ja päätöksenteon kehykseen. Riku, sä päätit siis jäädä pois Palloliiton organisoimalta Suomen jalkapallomaajoukkueen harjoitusleiriltä Katarissa tammikuussa 2019 eettisten syiden takia. Ja oot puhunut tästä päätöksestä sen taustoista paljon, siitä on kirjoitettu paljon. Ja mä haluaisin kysyä, että mi mitä ajattelet Tuon päätöksen seurauksista nyt, kun nämä kisat käynnistyvät, vajaat neljä vuotta ö, sen jälkeen. Miltä se näyttää tästä perspektiivistä taaksepäin katsottuna? No, kun mä vertaan sitä siihen alkuun, kun mä ajattelin, että, että tämä ei ole edes niin lähtökohtaisesti mikään vaikuttamis niin tarkoituksessa tehty päätös. Se oli ihan tämmöinen henkilökohtainen päätös, minkä mä tein. Ja sitten se myöhemmin tuli ulos tosiaan ja näin, että minkälainen tavalla median siitä sitten vähän aikaa syntyi, niin, tota se on henkilökohtaisesti tuntunut vähän kiusalliset kun ollut siinä tavallaan ytimessä, vaikka olisi edes halunnut, mutta sitten taas kun nyt katsoo jälkeenpäin kokonaisuutta, niin tuntuu, että on tuonut ainakin siihen ison kuvaan niin, niin tota, sen oman, oman ja ehkä myös edistämistä sitä keskustelua urheilu, urheilupiireissä jollain, jollain tasolla, niin se on kyllä ehdottomasti positiivista. Että, että on jälkeenpäin miettinyt sitä, että jos olisin ehkä ymmärtänyt nämä vaikutukset silloin, olisi voinut, että olisin heti mennyt mediaan sanoa tästä, että, olisin tehnyt sitä enemmän sellaisen vaikuttamis. ratkaisu, että se ei kuitenkaan lähtökohtaisesti ollut sitä, enkä niin ajatellut sitä siinä mielessä, mutta mut tosiaan niin kuin, niin kuin sanoin, niin paljon positiivista mun mielestä siitä on tullut ja, ja tietysti nyt kisat lähenee, niin keskustelu vaan kiihtyy ja niin edelleen, mikä on hyvä, mutta sitä on tässä vuosien varrella mun mielestä käyty hyvin ja se on lisääntynyt niinku jatkuvasti. Mä mietin, onko rikuriskin tapaus esimerkki eh, enemmän siitä, että me tykkäämme ihan hirveästi keskittyä aina yksilöihin ja yksilöiden tekoihin, vai itse asiassa esimerkki siitä, että yksilöiden töillä voi olla sitten kauaskantoisia seurauksia ja ihan aitoa vaikutusta siihen, että miten päätöksenteko voi muuttua, miten Riikka itse näet urheilun päätöksentekijänä? Niin, urheilun päätöksentekijänä, että ne pöydät, missä minä olen mukana tekemässä päätöksiä, niin ne on sellaisia, jos on 200 jäsenmaata jokaisella on yksi ääni, niin se mun yksi ääni on siellä yksi niistä kahdesta sadasta. Ja se on sitä demokraattista päätöksentekoa. Mä voin käydä keskusteluja myös kulisseissa ja yrittää sitä kautta vaikuttaa myös muiden ihmisten mielipiteisiin ja siihen, että miksi me olemme tätä mieltä. Siis jos mä ajattelen toisella tavalla, että yksi, yksittäinen urheilija voi oikeasti vaikuttaa paljon vahvemmin sillä yhdellä omalla äänellään kuin se niin tulee mediaan ja se tulee keskustelu Ihmiset pääsee suoraan ottaa siihen kantaa aivan eri tavalla kuin se minun yksi ääni siellä, joka vähän niin kuin uppoaa siihen valtamereen sitten siellä, että, että toisaalta se niin kuin urheilun ja, ja, missä tahansa muussakin niin kuin se päätöksenteko, niin se, ähm, ne prosessit on pitkiä, se on demokraattista, sen pitäisi olla demokraattista, ja, ja tota, läpinäkyvää. Ja sitten mun täytyy sanoa tähän kohtaan ehkä se, että mä toivon, että tästä katar on myös opittu. Että et eihän, siis kansainvälisessä jalkapallossa ei enää tehdä samalla tavalla päätöksiä kuin mitä on tehty toistakymmentä vuotta sitten. Mutta se, että kun nämä kisat on myönnetty 2010, niin silloin ei ole yhtään ymmärretty tällaisia. Et jotenkin nä, että, et jos mä mietin Paralympiakomitean näkökulmasta, niin mehän ei esimerkiksi kansainvälinen paralympiakomitean päätä, missä kisat on. Vaan se päätös tehdään kansainvälisessä olympiakomiteassa. Me olemme vain sopineet, että ne, te, ne kisat on samassa paikassa. Ja sitä keskustelua toki käydään. Ja se, että mikä se oli se, että kisat oli Kiinassa, niin päätös tehtiin aivan jossain muualla. Mutta se, että mitä me sitten sille voitiin tehdä, niin se oli niin oma, oma keskustelunsa. Mutta jotenkin että mun mielestä yhden yksittäisen urheilijan itse asiassa silloin isompi mahdollisuus nostaa asioita esille, kun sitten yhdellä kansallisella kattoorganisaatiolla. Rikunosti tässä jo jo esiin sen yhden ehkä myönteisen puolen siinä, että näihin kisoihin kohdistuu huomiota ja sitä käytetään usein argumenttina, että, että ainakin nyt huomio on voimakkaasti Katarissa ja Katarissa tapahtuvissa ihmisoikeusloukkauksissa. Mitä Kaari ajattelet sitä argumentista, että näiden kisojen tuoman huomion myötä esimerkiksi siirtotyöläisten oikeuksiin on saatu edes jonkinlaisia parannuksia? Voiko MM-kisojen seurauksena Katarin ihmisoikeustilanne mennä parempaan suuntaan tai miten sitä mitataan? No siitä, se on sellainen kokonaisuus. Siellä on kaikkien eri ihmisten oikeudet. Kaikki, kaikki ihmisoikeudet oli ne sitten vaikka poliittiset oikeudet, kansalaisoikeudet tyyppiä, yhdistymisvapaus ja, ja kokoontumisvapaus, jotka on Katarissa todella huonolla tolalla. Ja käytännössä ei ole esimerkiksi mahdollisuutta muodostaa. Se on kiellettyä muodostaa ammattiyhdistysliittoja. Siellä voi muodostaa tällaisia työntekijäryhmiä. Se on pieni parannuslaissa, mutta ei muuta. Siellä on naisten oikeudet, seksuaali- ja sukupuolivähemmistöoikeudet, vammaisten oikeudet, oikeustoimeentulo. Että ihmisoikeuskehikko on tosi laaja, eli se, että nyt on Katar on ryhtynyt pienimuotoisiin muutoksiin työlainsäädännössä. Ne on ihmisoikeusparannuksia siinä mielessä, että tähän yhteen tiettyyn lainsäädäntökehikkoon he on tehneet muutamia parannuksia. Toimeenpano vielä puuttuu, puuttuu näytöt siitä. Emme tiedä, onko ne lainsäädäntömuutokset, miten pysyviä. Että tavallaan aina jos ihmisoikeustilanne että pyrkii arvioimaan, niin siinä tarvitaan aika sellaista laajaa analyysiä. Ja se on sellainen, joka ikisessä maassa, myös Suomessa, että se ei aina etene ikään kuin lineaarisesti. Että se on sellainen ehkä vähän harhakuvake, että no, nyt siellä Katarissa sitten ihmisoikeustilanne rupeaa paranneen, kun työlainsäädäntö on tehty kolme, neljä ihan, ihan niin kuin tärkeää muutosta, että se on, se on tosi pieni osa isommasta kokonaisuudesta. Joskus ihmisoikeudet ottaa takapakkia, niin kuin tällä hetkellä tosi monessa maailmanmaassa. Joskus ne edistyy niin kuin monella rintamalla yhtä aikaa. Joskus on niin, että jonkun ryhmän oikeudet ottaa takapakkia samalla, kun toinen menee eteenpäin. Eli ihmisoikeuksia ikään kuin arvioidaan siinä niin kuin valtion kontekstissa, että mikä se kokonaisuus siellä on. Katar on painostettu tekemään Pieniä parannuksia työoikeuksien osalta. Muuta kehitystä tähän niin kisoihin liittyen ei ole tapahtunut. Muutoksen Tekijöistä muutoksesta kansainvälisessä urheilussa. Esimerkiksi FIFAn kongressissa viime maaliskuussa saatiin esimerkiksi, kun Norjan jalkapalloliiton uusi puheenjohtaja Liisa Klavenees piti hyvin voimakkaan puheen ihmisoikeuksien puolesta ja myöskin sai välittömästi tässä kokouksessa siinä siitä kuulla. Ja tota, on, on todennut, että se on selvästi myöskin vaikuttanut siihen, että miten esimerkiksi häneen, hänelle on tällaisia niin kuin, eh, mahdollisuuksia ehkä sitten kansainvälisesti FIFAssa toimia tai vaikuttaa onko urheilussa jotain sellaista tai urheilujohtamisen maailmassa jotain sellaista, että se ei varsinaisesti kutsu muutoksen tekijöitä puoleen tai sellaista, joka niin hidastaa ja jarruttaa sitä kehitystä, että näkisimme enemmän Norjan kaltaisia maita, näkisimme enemmän liiseklaaveneessejä? No mä toivoisin, että nähtäisi enemmän liiseklaaveneessejä, koska yksi liiseklaaveneese ei tee muutosta ja niin kuin sanoin tuossa että aikaisemmin, että siellä on niin kuin monta päätöksentekijää, niin tekin haluan myös sanoa, että mä uskon siihen niin kuin järjestödemokratiaan, että kun se päätös on sitten tehty, niin sitten kunnioitetaan sitä päätöstä. Ja tämä tuntuu niin kuin ihan, toisaalta mä on niin ihan hirveän tuskastunut siihen, että muutos kansainvälisessä urheilussa on hidasta. Tekes mieli poikotoida, tekes mieli niin huutaa siellä, että silmät auki. Ja toisaalta taas mä olen oppinut sen, että jos haluat, että, sitä, että pystyt vaikuttamaan päätöksentekoon, niin siellä on pakko olla paikalla. Siellä on pakko pystyä perustelemaan ja sitten siellä on, niin kuin, on niin kuin verkostoiduttava ja ei saa pelätä sitä kritiikkiä, mitä tulee vastaan. Mutta toisaalta se, että mitä tiukemmin ottaa kantaa johonkin semmoiseen, mistä tiedät, että tulet jäämään tällä hetkellä siihen vähemmistöön, todennäköisesti sitten... Jos tulee tilanne, että, että tota, mietitään vaikka jonkun kisojen myöntämistä Suomeen, niin me ei ehkä olla silloin vahvoilla. Et me niinku ymmärretään, että se, että me otetaan tähän asiaan kantaa, vaikuttaa johonkin tähän toiseen asiaan. Et eihän se hyvältä tunnu. Mutta tämä on niinku sellainen, että et ei, ei tässä kohtaa niinku voi luovuttaa. Mutta hidasta tämä on. Tämä on niinku Ihan todella, todella hidasta. Mutta toisaalta mä oon, jos FIFA on pystynyt tekemään tällaisen muutoksen, että et tota, päätöksentekijöitä on enemmän kuin yksi kabinetillinen ää, miehiä, niin tota, kyllä joka ikinen muukin järjestö pystyy, pystyy siihen. Riku? Mulla on Norjasta ihan konkreettinen esimerkki jalkapallon puolelta siitä päättämisestä tai miten niitä päätöksiä voidaan ehkä muokata tai, tai voidaan tehdä eri päätös johtuen jostain, jostain asiasta. Eli jos on ymmärtänyt oikein, niin tästä Tromsö- ja tekemästä aloitteesta Norjan palloliitto itse asiassa äänesti, että, että onko tämmöinen boikottimahdollisuus edes olemassa. Okei, tulos oli, että, että sitä ei tehdä, mutta joka tapauksessa mun mielestä yksi merkittävä seikka siellä oli se, että kaikki seurajoukkueet myös lähtivät tämän ratkaisun taakse Tromsön tukena. Ja tota... Esimerkiksi mun vanha seura Rosenborg ei aikonut lähteä siihen alun perin mukaan, mutta siellä on vahva kannattajakulttuuri, vahva seurayhteisö, joka oli vahvasti sitä mieltä, että tämä ei ole oikein, että meidän pitää olla seurana näiden arvojen takana, niin hypätään tähän kelkkaan ja sitten seurajohto muutti päätöstä ja olisin takana. ja kannattajayhdistykset, anteeksi, että keskeytin, mutta jo. kannattajayhdistyksethän oli myöskin voimakkaasti tässä käsittääkseni mukana. Eli siis fanit, urheilun kannattajat myös käyttivät sitä omaa vaikutusvaltaansa. Nimenomaan. Ja sitten se voidaan tietysti jakaa taas pienempiin yksilöihin ja jostain se lähtee aina, että sieltäkin suunnasta on iso, iso merkitys ja vaikutusmahdollisuus olemassa. Kari Riikka sanoi, että muutos on äärimmäisen hidasta ja, ja mietin, että kun me puhutaan tästä urheilun päätöksenteosta ja urheilun globaalin urheilumaailman muutoksesta, niin pitäis, pitäisikö sitten niin kuin urheilun ulkopuolisten, valtiollisten toimijoiden, valtioiden välisten elimien jo, jollain tavalla olla, olla mukana tässä prosessissa ja vauhdittamassa sitä muutosta. Mikä rooli niillä voisi olla? No jotenkin ehkä se on se, mitä mä ainakin itse kaipaan vähän tähän keskusteluun. Nyt jos mä mietin ihan Suomea, sä, niin kuin tästä Riikan ja oikeastaan Riku sunkin pohdinnasta, että tavallaan semmoinen mahdollisuus jonkinlailla ehkä kollektiivisempaan päätöksentekoon, että vaikka ei olisi joku aina laikerrallaan, että mä ajattelin niin kuin tämmöisessä pienessä maassa, kun Suomessa on kuitenkin toimiva oikeusvaltio ja paljon demokratiaa, niin tota, mä oon kaivannut niin kuin ulkoministeriöltä pikkasen aktiivisempaa roolia, että nyt ehkä niitä vuoropuheluita on käynyt tähän pitkälti niin kuin urheilutoimet ja sitten jotkut yksittäiset hassut ihmisoikeusjärjestöt patistellut ja, ja, ja jotkut muut järjestöt. Mutta tota, ja vähän sinne, sitä herät siihen kutsuhuutoon, mitä vaan itsekin ja me järjestönä ollaan aika paljon tuotu, niin mä nä, huomaan, että ulkoministeri esimerkiksi alkaa vähän niin kuin reagoida ja ovat nyt järjestäneet vaikka muutamia tilaisuuksia. Ja näin Mutta heillä on nämä edustustot ympäri maailmaa joilla olisi niin kuin paljon tietotaitoa ja, ja osaamista, että, että, mä valjastaisin heitä nyt vähintäänkin niin kuin sitten briefaamaan urheilujohtajia ja, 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 tietysti täällä Helsingissä ennen kuin mitään kisoja on mukana, että jos on vaikka jotain leiripaikkakysymyksiä, että hakisivat sitä tietoa ja sitten toki sellaista ehkä jonkinlaista kansallista positiointia, se on käynnistynyt, että mä tiedän, että tuossa valko ja jääkiekkokisojen pohdinnan yhteydessä viime vuonna, niin tota, oliko se tänä keväänä? Aika menee. Kyllä, se oli 22, <truksat> viime keväänä joo. oli kuluneena keväänä, nyt on kohta joulu, niin tota, Suomi oli siinä niin kuin valtion tasolla myöskin aloitteellinen, että he oli – aloitteellisena tämmöisessä Euroopan neuvoston päätöslauselmassa, joka oli kriittinen sitten näitä kisa, että kisat järjestettäisiin Minskissä ja me tiedetään, että sillä saattoi olla niin kuin pieni vaikutus osana muuta vaikutusrypästä, että ne kisat sitten lopulta, niin kuin jääkie kansainvälinen jääkiekkoliitto päätti siirtää Minskistä, sitten tuli Tampereelle ja, ja sinne ää, Riikaan, mutta tota, kyllä mä katsosin vähän sitä viranomaisten toimijuutta. Suomessa se olisi helppo petrata. Se, mitä sitten tapahtui YK-tasolla, niin on, on myöskin jossain määrin ollut erikoista, että tavallaan urheilumaailma on saanut operoida niin vapaasti, vaikka se toiminta ei, ei sillä tavalla, vähän omalakisesti. Että siellä on ikään kuin kansainvälisen olympiakomitean omia sääntöjä ja omaa peruskirjaa, mutta kuitenkin – meillä pitäisi olla hyvin selkeä se, että valtioiden välinen YK pistää myös urheilun kansainväliset toimijat – Kehikkoon. Ja ikään kuin on siellä yläpuolella että tällainen ajatus vähän niin kuin, että urheilu on maailmanvalta sinänsä, niin siitä mä toivoisin, että päästäisiin eroon yksinkertaisesti. Se, on, se pitää yllä osittain näin ongelmallisia asioita, mitä nyt tällä hetkellä kuitenkin kansainvälisessä urheilussa tapahtuu. Riikka, haluaisit kommentoida? Joo, mun piti kommentoida tuohon ulkoministeriön rooliin ensimmäisenä, että mulla on itsellä tosi hyvä kokemus siitä, minkälaista yhteistyötä tehtiin ennen Pekingiä. Ja nimenomaan siitä, että kun tiedostettiin, että se voi olla urheilijoille tosi tiukka paikka, kun aletaan tenttaa ihmisoikeuksista. Ja sinä et ole sitä päätöstä tehnyt ja tavallaan, että veet Kiinaa ja mit, mitä, niin kuin, mit, mitä sä voit siellä sanoa. Sisällä siihen, mitä tuli niin kuin urheilijoita ja käytiin tosi hyvää keskustelua ulkoministeriön kanssa ja, ja myös siitä, että ollaan niin kuin urheilijoiden kanssa, että prepattiin, että tässä on, että, että, että on niin kuin turvallinen olo siltä osin, että oot saanut kysyä kaiken, mitä haluat tietää etukäteen, ja saat niin asiantuntijoilta sekä sieltä Pekingin päästä, mutta sitten että myös täältä niin Suomessa. Että se on ehdottomasti, niin kuin tällä kokemuksella voisin sanoa, että tätä yhteistyötä pitäisi tehdä paljon enemmän, siis sekä niin olympiakomitean ulkoministeriön, mutta, mutta niin kuin laajemminkin. Ei, ei pelkästään siis urheilussa, mutta muidenkin kansalaisjärjestöjen kanssa. No, mutta ehkä enemmän niin kuin Tähän, kun sanoit, että urheilussa omalaki, niin todellakin on, ja me luetaan sitä peruskirjaa, niitä kappaleita, mitkä meidän mielestä juuri sillä hetkellä näyttää hyvältä, ja silloin kun se tuntuu hyvältä, että ei me myöskään niitä omia peruskirjoja noudateta. Et se, on niinku, se, on, siis, se on niin hieno, mutta tota, niin kaukana siitä, että oikeasti sen mukaan sitten toimittaisiin. Mm ja Sitä varten niin tässä olisi niin tosi iso pohdinnanpaikka koko niin urheilun kansainvälisellä toimijakunnalla, että me ei olla uskottava toimija enää kauhean pitkään. Okay, tietysti täytyy muistaa, että yhteiskunnat on erilaisia, mutta minun silmissä urheilu ei enää ole uskottava toimija, koska me ei itsekään niin noudatetaan niitä meidän itse tekemiä sääntöjä. Riikka Juntunen, sä olit Suomen Paralympiakomitean pääsihteerinä paikan päällä Pekingissä kannustamassa suomalaisia vammaisurheilijoita talvi, talviparalympialaisissa viime talvena. Nostit esiin tämän, tämän, dialogin ulkoministeriön kanssa. Kiinan ihmisoikeustilanne on tunnetusti surkea. Siellä on monia äärimmäisen vakavia ihmisoikeusongelmia. Uiguriväestöön kohdistuu vakavia ihmisoikeusloukkauksia joidenkin arvioiden mukaan kyseessä voi olla jopa kansanmurha. Oliko nämä asiat sulla mielessä henkilökohtaisesti, ja miten sä, oliko, tuntuiko näihin kisoihin lähteminen erilaiselta kuin aiempiin paralympialaisiin osallistuminen esimerkiksi? Tuntui, ja mehän tehtiin päätös, että meidän puheenjohtaja ei lähde, että sinne lähtee vain yksi ihminen. Öö, en tykännyt lähteä sinne, oli siellä sitä varten, että siellä oli ne meidän suomalaiset urheilijat. Mä olin paikan päällä siinä vaiheessa, kun kansainvälisen paralympiakomitean puheenjohtaja Andrew Parsons huutaa avajaisissa – We want peace. Ja me kuultiin se stadionilla, missä siis ei ollut kiinalaisia juuri ollenkaan, koska korona. Mutta siis tämä we want peace niin ei kuulunut siis kellekään siellä missään telkkareissa, että mikrofonit mykisty siinä kohtaa. Ja siis semmoisen niin silmien avaaja siinä hetkessä, koska tämä niin kuin Ukraina, siis sinä päivänä kun suomalaiset urheilijat lensi, niin Venäjä hyökkäsi. Ukrainaan. Siis aivan samana päivänä se oli ihan käsin kosketeltua. Venäläiset urheilijat oli kisakylässä, eihän ne päässyt sieltä mihinkään. Oli päätetty, että saa osallistua. Ja ne niin kuin urheilijat on siinä koko ajan tekemisissä toinen toistensa kanssa ja toisilla vaan sanotaan, että nyt te olette out täältä. Ja siinä, että ensin siis kansainvälinen paraolympiakomiteahan päätti, että ei kun kyllä ne saa urheilla ja sitten ihan hirveä painostus lähti jäsenmaista, jonka jälkeen siis 48 tuntia ja päätös oli pyörtynyt täysin toisinpäin, että Valko-Venäjä ja venäjän ulkona. Mutta se, että edelliset kisat Tokiossa, mahtava We the 15-kampanja, joka nostaa esille miljardi ihmistä, joilla on joku vamma, niin tämä koko kampanja loisti poissaolollaan. Vaikka tämän piti olla IPC 10 vuoden kampanja, joka tulee näkymään kaikissa kisoissa, no se tulee näkyä seuraavan kerran Pariisin kisoissa, mutta se nyt näistä yksistä... Jäi pois, eikä siinä tarvi olla ihan semmoinen, niin kuin Sherlock Holmes ymmärtääkseen, että sehän on sen paikallisen kisajärjestäjän ihan ehdoton kielto ollut, että täällä ei aleta mitään ihmisoikeuskampanjaa tässä samalla tekemään. Ja sen kun näkee siellä paikan päällä, että missä se on, että missä tämä asia on täällä, että me ollaan niin kuin vammaisten ihmisten kisoissa. Ja me ei saa puhua siitä asiasta ollenkaan. se no, on se niinku aivan naurettava. Niin mä voin sanoa tässä, että vaikka mua turhauttaa moni asia, niin onhan tämä ihan niinku bensaa itselle siihen, että et niinku, tätä työtä pitää jatkaa. Et, et semmonen niinku, että että vaikka mua harmitti mennä sinne, vaikka joka päivä kun naamaa kuvataan ja kaikki, Me ollaan niinku niin paljon skannattu. Se, me varmaan ikinä niinku kuvattu mihinkään niin paljon, kun siellä kun sitä päässyt mihinkään liikkuu, ilman, että se on koko ajan tiedettiin, missä me... Niin se, että niin no tällä laillahan tätä jengiä täällä seurataan. Ja me oltiin kuitenkin ne hyvä osaset. Mutta yhtä lailla se, että se oli se paikka, missä me päästiin koska siis ihmiset, ne kaikki päätöksentekijät asuu samassa hotellissa, niin niitä keskusteluja käytiin siellä todella paljon. Ainoa vaan, että talvikisat ja siellä on vähän vähemmän, esimerkiksi Afrikan maita mukana, niin se, että et tuota, mutta kyllähän tämä niinku, Venäjä, Valko-Venäjä tilanne oli aivan päivän selvää, niin kuin siellä oleville ihmisille sitten yhdessä. Riikka viittasi tähän siihen, että jonkinlaista muutosta avoimempaan suuntaan on esimerkiksi maailman jalkapalloliitto FIFassa tapahtunut, mutta sitten samaan aikaan esimerkiksi nykyinen FIFan johtaja Gianni Infantino asuu kirjaimellisesti Katarissa. Hän on muuttanut Katariin asumaan. Ja, ja varmasti edelleen niin kun on, on paljon ongelmia myöskin tässä päätöksenteossa. Saudi Arabia hakee vuoden 2030 jalkapallon mm kisoja. Katar on ilmoittanut jo, että aikoo hakea vuoden 2032 kesä Olympia ja paralympiakisoja öö, – kisoja. Onko mitään merkkejä siitä, että nyt meillä on 2020-luvulla me olemme tilanteessa, jossa nyt tulee sitten arvokisoja Pariisissa, Pohjois-Amerikassa, ehkä tämmöinen pieni hengähdystauko, mutta voi olla, että sit, kun tämä vuosikymmen tästä on vierähtänyt, niin edelleen nämä valtavasti rahaa syytävien öljyvaltioiden kisat, esimerkiksi arvokisat, niitä tullaan jatkossakin näkemään. Viittaako mikään siihen, että autoritaaristen hallintojen kuristusote urheilusta vähän niin kuin höllääntyisi? Kaari. No. Se on liian yksinkertainen kysymys, että tämä operointi tapahtuu niin monella osa-alueella. Tämä oli erittäin hyvä tota esimerkki, mitä sinä Riikka kerroit tuosta Pekingistä ja muistutit siitä, että nimenomaan Pekingin kisat ja Venäjän hyökkäyksen ajoitus niihin, niin siinä niinku oli tämmöistä, kulissien par excellence-esimerkki, että, että että tosiaankin urheilu on politiikkaa ja eikä vain jotain niin kuin vähän politiikkaa, vaan se on tällä hetkellä ihan niin kuin geopoliittisen keskustelun ytimessä. Eli tietyllä tapaa niin kuin nämä olympia-ajotukset ja Ukrainaan Venäjän, Venäjän tota laiton hyökkäys, niin tota, Vaikea sanoa, että tämä tulee heijastelemaan myöskin niin kuin laajempia tuulia siitä, missä, miten käy äm, koko niinku kansainväliselle monenkeskiselle järjestelmälle. Että tässä on niinku trendejä ja vastatrendejä, että tällä hetkellä tosiaan ihmisoikeuksiin, koko järjestelmään kohdistuu ennennäkymätön paine, ö, erityisesti Kiinan, Yhdysvallat edellisen hallinnon aikana, Brasilia edellisen hallinnon aikana. Että täällä on niinku voimakkaita tendessä ja vesittää koko kansainvälistä ihmisoikeusjärjestelmää. Eli se on niinku se konteksti, missä nyt katsotaan, mitä tapahtuu sitten urheilulle, jossa juuri näyttäisi olevan ollut ainakin. Just jonkinlainen tällainen momentum, että herätään ihmisoikeuksiin ja herätään siihen, että tosiaankin kukaan ei voi nyt enää väittää, ettei ei urheilu ole politiikkaa. Että tässä ollaan vähän nyt, ei nyt Titanien taistossa, mutta niin kuin paradigmojen ja, ja, niistä seuraavien todellisten, miten maailmaa, mitkä voimat ikään kuin esimerkiksi YKssa on, on, vahvistuu tai, tai heikkenee, että ollaanko monikeskisen kansainvälisen sopimuspohjaisen järjestelmän, niin kuin voittaako se järjestelmä. Ja, ja siksi tätä ei voi niin kuin tätä urheilua erottaa tästä kehikosta. Mutta mä ajattelen, että jos, jos toivomme ja uskomme, että monenkeskinen järjestelmä – ei heikenny, vaan vahvistuu, niin silloin se tarjoisi ikään kuin urheilun maailmalle niille liitoille, jotka kuitenkin on siellä keskeisiä toimijoita ja kansainvälinen olympiakomitea, sitä tavallaan selkänojaa niin kuin Yrittää sitä omaa työtään näin. Ne, he on tehneet nyt erilaisia linjauksia, niin FIFA kuin KOK, jotka on ihan hyviä ihmisoikeuksien niin kuin tavallaan, vähän sitä petraamista, että meillä on nyt näitä meidän ihmisoikeuslinjauksia, se on hyvä asia. Mutta että lähdetäänkö niitä niin kuin toteuttamaan ja toimeenpanemaan, niin siihen varmasti tulee heijastumaan tämä yleinen kansainvälispoliittinen tilanne. Ja sitten se on myös tekninen kysymys. Nämä organisaatiot eivät voi muuttua ilman osaamista. Ja se ei voi tarkoittaa, että sinne tulee joku puolipäiväinen human rights advisor tai vammaisten oikeuksien osaaja tekee 15 prosenttia oman viestintäduuninsa ohella jossain kansainvälisessä liitossa, vaan se tarkoittaa merkittävää rahallista panostusta siihen, että tulee koulutusta substanssiosaajia vasta silloin nämä organisaatiot voi niin kuin alkaa, alkaa sillä tavalla tosissaan muuttua näin lopuksi haluaisin nimenomaan kiinnittyä näihin pieniinkin toivon pilkahduksiin. Ja, ja tota, Riku, sulta voisin kysyä vielä, että sä ollut urheilijana mukana esimerkiksi ihmisoikeusliiton Team Human Rights ö, vaikuttajaryhmässä. Tämä on siis Team Human Rights on virallisesti syksyllä 2021 perustettu, mutta jo vuodesta 2020 ö, kokoontunut tällä hetkellä 12-henkinen ryhmä nykyisiä ja entisiä urheilijoita, ö, jotka on halunnut toimia aktiivisesti yhdessä ihmisoikeusliiton kanssa ihmisoikeuksien puolesta. Miksi sinä halusit siihen ryhmään mukaan? No mulle se oli ennen kaikkea mahdollisuus oppia uutta ja, ja olla osa tätä, tavallaan mitä karkin mainitsi, tätä muutosta, mikä tässä urheilussa on mun mielestä selvästi näkyvissä. Ja tota, ne urheilijat, ketä siinä on mukana eri, eri lajeista, eri taustoja, niin, niin tota, on, on, on hieno kuulla heidän kokemuksia ja, ja tota, tavallaan he, heidän kanssaan keskustella tästä asiasta ihan ylipäänsä. Ja sitten tietysti haluan myös tavallaan olla esimerkkinä nuoremmille, että ehkä semmoinen käsitys, mikä saattaa vielä olla, että itsellänikin oli ehkä jossain vaiheessa vallalla, että, että, varsinkin nuoremmat urheilijat, ne haluavat keskittyä urheiluun, kun miettii itse, kun oli 5-16-vuotias, niin ei halunnut tehdä mitään muuta kuin juosta pallon perässä ja mahdollisimman nopeasti edetä mahdollisimman korkealla tasolla. Se on varmasti vieläkin niin kuin, tavoitteellinen urheilu hyvä, mutta näistä keskusteluista, mitä mullakin on esimerkiksi ollut näiden nuorten, nuorten urheilijoiden kanssa, niin kyllä niillä on myös muuta se, että mielestäni pelkästään se, se tota, niiden oma kehittyminen, niiden oma laji, että ne haluavat, ne että, niin että se urheilu on tavallaan, kokonaisuutena semmoinen hyvä ja positiivinen asia, niin kuin just puhuttiin, eikä, eikä niin kuin näiden eri ongelmien tavallaan tämmöinen pelikenttä, missä miss voi tehdä mitä vaan ja missä ei ole mitään sääntöjä, että se peli on niinku ruma, rumaa. Että nämä on tiedostavia ja, ja tota, tietää nämä ongelmat ja haluaa olla osa tekemässä sitä muutosta. Että siinä, siinä mielessä tämä, tämä trendi, mikä on meneillään, niin on jo nyt näyttää hyvältä ja varmasti tulevaisuudessa näyttää vielä paremmalta. Kari. Joo, tota, mä ajattelin, että se auttaisi tosi paljon urheilutoimijuutta ja yhteisöä, jos niin kuin tämä kysymys kansainvälisestä urheilusta ja ihmisoikeuksista, se laajentuisi siitä, että missä kisat tai leirit järjestetään, että voiko järjestää diktatuureissa vai ei. Ja toivottavasti ei, niin Ihmisoikeuksen niin kuin siihen luonteeseen ja sekin vaatii sitä ymmärrystä ja se liittyy vähän ehkä mitä puhutte siitä yhteiskunnallisesta muutoksesta, että mä ajattelen, että ihmisoikeudet todentuu ensinnäkin niiden luonnon se että luonne on, että ne todentuu kansallisesti. Ja se tarkoittaa yhtä lailla Suomessa lapsen oikeuksia urheilussa kuin rasismiin tarttumista ja puuttumista jämäkästi lainmukaisesti urheilussa. Sitä pääseekö vammaiset esteettömämmin kuin nyt Suomessa. Ja tällaisten esimerkkien jako, jos ja kun siellä tapahtuu toivottavasti positiivista kehitystä yhden maan tasolla, oli se sitten Suomi tai Iso-Britannia tai Ukanda, niin näiden jakaminen siellä kansainvälisellä tasolla olisi myös sitä eteenpäin vievää ja kohti sitä, että urheilu voisi ottaa ehkä jopa jonkinlaista liidiä. Mä uskoisin, että vammaisten oikeuksien osalta tämä We the 15 on ollut tosi positiivinen asia, sitä soisi laajennettavan ja siellä saattaisi löytyä sellaista esimerkillisyyttä jopa muille yhteiskunnan sektoreille, mitä, mitä niin kuin sä tuossa Riikka hahmottelet. Sitten sit ehkä urheilu voisi ottaa sitä roolia, mitä he tavallaan toivovat, että heillä olisi, mutta siihen ei oikein ole vielä lunastuksia ja sitten hyvin konkreettisella tasolla Suomen voimisteluliitto ajoi kansainvälisellä liittotasolla sitä, että tavallaan lapsen ikäraja oikeasti nousisi sinne 18, että tuolla kansainvälisissä ei olisi aikuisten sarjossa lapsia. Se on hyvin konkreettinen ihmisoikeusteko. Tämän tyyppiset on osa sitä eteenpäinmenoa. menoa. Yksi tämmöinen kansallinen juttu tähän näin. Tosi pieni. Mutta ihan jo se, että Suomessa käydään niin kuin, ja me istutaan saman pöydän ääressä, on urheilujärjestö ja ihmisoikeusliitto. niin tämä ei ole ihan tavallista kansallisestikaan, mutta ei ainakaan kansainvälisesti. Et jotenkin mä toivon myös, että tämä on se sitten yksi 12 hengen urheilijaporukka, mutta ylipäätään se, että me ollaan niinku ymmärretty, että me ollaan vahvempia yhdessä ja me voidaan oikeasti etsiä muutoksen tekemiseen. Ihmisoikeusliitto hoitaa omaa rooliaan, urheilujärjestöt omansa. Mutta sitten kun me oikeasti halutaan tehdä jotain eri tavalla, niin meidän pitää tehdä se yhdessä. Eli meidän Riikka ja Riku ja meidän vähän liuta muuta, niin meillä on ilmeisesti jotain yhteisiä hommia sitten isomminkin tiedossa. Jotain yhteisiä hommia on ehdottomasti tekeillä. Käykää tutustumassa lrk sivustoon Käykää tutustumassa we the sivustoon Ja tähän hienoon kampanjaan myöskin tässä vaiheessa on aika kiittää teitä kaikkia keskustelusta. Kiitos Riikka, Riku ja Kaari. Loppu diktatuurien tukemiselle urheilussa. Tämä on otsikkona marraskuussa 2022 julkaistussa Ihmisoikeusliiton urheilijaryhmä Team Human Rightsin kannanotossa. Yksi tämän kannanoton allekirjoittajista Tim Sparv kirjoitti Players Tribune julkaisun vaikuttavassa katar näin. Uskon, että muutoksen on tapahduttava alhaalta ylöspäin. Jos emme herää, voimme joutua todistamaan lisää päätöksiä, jotka kirjaimellisesti tappavat ihmisiä. Niin, Kumpa vain Qatar 22 olisikin kolminkertainen päätösvihelys aivan liian pitkän lisäajan päätteeksi ja edessä olisi uudenlainen urheilun maailma, jossa ihmisoikeuksia ei jyrätä rahan ja vallan väärinkäytösten jatkuessa. Ensi kerralla aiheenamme on tasa-arvourheilussa. Silloin kysymme muun muassa määrittääkö sukupuoli yhä urheilun arvon. Pysytään valveutuneena. Minä olen Tommi Lindgren ja tämä on Älä Riko urheilua podcast.